or so you and I can go in and buy something. Ja vasta sitten se voi kuluttajille avata tämän kaupan. That is the reason why it is so expensive. Se on se syy, miksi se on niin kallista. And there has been no other way than this. Aikaisemmin ei ollut mitään muuta. It has been the only way to get the products from the factory out to you and me so we could buy it. Ainut tapa saada tuotteet kuluttajille. But now we are shopping in a different way. Nykyään meillä on muitakin mahdollisuuksia. This is because of the internet, this is what we do. Ja tämä on nettikaupan ansiosta mahdollista. We sit down and explain the product, how you can use it. Me esitellään se tuote. We give people the personal service. Autetaan heitä henkilökohtaisesti, henkilökohtainen palvelu. If you want to try it, we give a demonstration. Voidaan antaa kokeilla niitä tuotteita. You can feel, you can touch, you can brush your teeth, you can take a shower, you can do whatever you want. Pääsette oikeasti testaamaan niitä tuotteita, vaikka käymään suihkussa ja kokeilemaan niitä, jos haluatte. And if you come to the point that you want to buy something, Ja jos te haluatte ostaa niistä jotain, then we let the internet take care of that. ne saa hyvin helposti netistä, So you buy directly from the factory. jolloin te ostatte suoraan sieltä valmistajalta. That means that when you buy a New Skin product for 100 euros, Eli silloin, jos te ostatte Nyskinin tuotteen vaikkapa 100, it costs between 21 and 25 euros actually to produce. 21–25 € sen tuotteen hinnasta on peräisin niistä raaka-aineista. That's the secret. Ja tässä on se Nyskinin tuotteen There salaisuus. is nothing more to it than that. Eikä siinä ole mitään sen kummempaa. When I later explain our amazing, fantastic, incredible products, Ja sitten kun nämä ihanat tuotteet myöhemmin esitellään, it's not really because New Skin has a bigger brain than the rest of the world. ei ne ole sen takia parempia, että Nyskinillä olisi jotenkin isommat aivot kuin muilla. But we have another business model. Mutta meillä on erilainen liiketoimintamalli. And that's the reason why we can do what we do. Ja se on se syy, minkä takia me pystytään tekemään sitä, mitä me tehdään. We are into anti-aging. Me ollaan anti-age-alalla. And anti-aging is a very fast-growing industry Se on hyvin nopeasti kasvava ala, because people get older and older and older and older. koska kaikki vanhenee. The children that are born in Finland today, Ja lapset, jotka tänä päivänä syntyy Suomessa, 50% of them will be more than 100 years old. yli puolet heistä tulee elämään yli 100-vuotiaiksi. So retire when you are mid-60s, that doesn't exist in a few years. Eli eläkeikä nousee myös. We don't mind getting older, Ei se haittaa, vaikka ikää tulee lisää. but we do mind getting wrinkles, Mutta se haittaa, jos tulee ryppyjä and we do mind getting tired. tai rupeaa väsyttää hirveästi. That's why this industry is growing. Sen takia tämä ala kasvaa. We all want to live a life like this light bulb, Et me halutaan enemmänkin elää niin kuin hehkulamppu. full power in 120 years and then goodbye. Täysillä vähän yli 100 vuotta ja sitten loppu. That's how we want to live. Sillä tavalla me halutaan elää. At the same time, as I said before, the world has been one network. Ja kun maailma on tosiaan se iso verkosto, So when something is good, we can immediately share it with basically the whole world. me voidaan heti jakaa ison porukan kanssa se, mitä me ollaan saatu selville. Right now I'm doing a presentation here in Rahe. Ja tällä hetkellähän pitää presentaatio täällä. At the same time there is about 10 people listening for somewhere around Finland listening to this presentation. Kymmenkunta ihmistä katselee tätä presentaatiota netin kautta eri puolilta Suomea. For just 3 or 4 years ago it was been not really possible. Ei se muutamia vuosia sitten olisi ollut mahdollista. So it goes so fast. Se menee niin nopeasti. And this thing will change whatever we think about. Ja se muuttaa tosi paljon asioita. New Skin is not a new company, Nyskin ei ole mikään ihan uusi yritys. 30 years old, 30 vuotta vanha. growing like crazy. Kasvaa nopeasti. 2009 we have a turnover of $1.3 billion. 2009 vuonna liikevaihto oli 1,3 miljardia. And last year we had a turnover of 3.2. 2013 vuonna liikevaihto oli 3,2 miljardia. How can that be? Miten se on mahdollista? Well, it's because of course we have good products, Tietenkin hyvien tuotteiden takia, but it's also because of our business model. mutta myös tämän liiketoimintamallin takia. Because people are looking after some new way of making an income. Koska ihmiset etsii uusia tapoja tienata rahaa. We have 3 divisions. Meillä on 3 eri tuoteperhettä. We have personal care, Ihonhoitotuotteet, vitamins and minerals, lisäravinteet and nourish the children. ja sitten Nourish the Children.
Nurse the Children was an idea that came 10 years ago. Se idea saatiin 10 vuotta sitten. And the idea is very simple. Ja idea on hyvin yksinkertainen. We have seen help organization the last 150 years. 150 vuotta on ollut olemassa tämmöisiä avunantojärjestöjä. And still we have 5.5 million children dying of starvation every year. Ja meillä on edelleen 5,5 miljoonaa lasta, jotka kärsivät nälänhädästä. And we have enough food on the planet. Meillä on riittävästi ruokaa maailmassa. So we have help organization and we have enough food and we have a lot of children dying of starvation. Se on ristiriitaista, että meillä on avunantojärjestöt, riittävästi ruokaa ja silti lapset kuolee. And we said, why? Miksi? So we analyzed the help organization. Analysoitiin näitä avunantojärjestöjä. And we found that they have one big problem. Niillä oli ongelma. There's simply too few people to do a too big job. Liian vähän ihmisiä tekemässä liian paljon työtä. So we said, okay, we think different. Okei, me ajatellaan erillä. We went to our scientists, Tiedemiehet let them make a bag of food teki tämmöisen ruokalahjoituspaketin, containing the 25 most important vitamins and minerals for a hungry child. jotka sisältää 25 tärkeintä ravintoainetta näille nälkään näkeville lapsille. And we took that bag of food and put next to the shampoo. Ja me tehtiin siitä yksi tuote. So when you go online and buy your shampoo and your soaps and your creams and your lotions, Ja kun sä menet nettiin ja ostat niitä ihonhoitotuotteita esimerkiksi, you can also buy a bag of food. sä voit ostaa myös tämän ruokalahjoituspaketin. The creams and the lotion will be shipped to you, Rasvat ja shampoo tietysti kuljetetaan suoraan sulle, and the bag of food will be shipped to a hungry child. mutta nämä ruokalahjoituspaketit menee suoraan niille lapsille. That was the idea 10 years ago. Se oli 10 vuotta sitten saatu idea. No more, no less. Enemmän tai vähemmän. Today, Tänään 150,000 children are getting food every single day. 150 000 lasta ruokitaan päivittäin. So if you calculate a little bit, Jos tehdään pieniä laskelmia, if 40 companies was doing the same, jos 40 yritystä tekisi sen saman, we didn't have the problem anymore. meillä ei olisi sitä lasten nälänhätäongelmaa enää. But they don't understand. Mutta muut yritykset ei sitä tee. So we just make New Skin 40 times bigger. Meidän täytyy vaan kasvaa 40 kertaa suuremmaksi, sitten se ongelma And then ratkaistaan. we take care of it. Ja me hoidetaan se. If you think that's interesting, Jos se on teidän mielestä kiinnostavaa, go in onto newestechildren.com katsokaa sieltä esimerkiksi Newskinin nettisivuilta tätä tai newschildren.com. and click on Finland Klikatkaa Suomi. and see who we are and what we do. Ja sieltä löytyy myös tietoa. Se tosin on osittain vielä englanniksi, mutta sieltä löytyy tietoa, mitä me tehdään. Jos haluatte suomenkielistä tietoa, niin ottakaa meihin yhteyttä. When you go on Google and you Google Estée Lauder, Lancome, Beautam, whatever, all the big brands, Jos te katsotte erilaisten isojen kosmetiikkatalojen nettisivuja, you find that they have between 3 and 7, 8 scientists employed. heillä on noin 3-8 tutkijaa töissä. New Skin has 75. Newskillä on 75 kokopäivätoimista tutkijaa töissä. Why? Miksi? Because, first of all, we believe in innovation. Me uskotaan innovaatioihin. Second of all, because we can afford it because of our business model. Ja toiseksi siihen on varaa. The other cannot afford it. Toiset ei pysty siihen. And those are the brain to deliver the new products that we have. Ja he myöskin sitten luo ne uudet tuotteet, mitä meille tulee. Our biggest brand is ageLock. Tämä ageLock on meidän isoin brändi. It's our anti-aging brand. Se on se anti-age brändi. And very short to explain what ageLock is. Lyhyesti. It's about our genes are the same all our life. Kyse siitä, että meidän geenit on samat koko elämän ajan. And basically the same after we are dead. Myös sen jälkeen oikeastaan me kuollaan. When we find a man up here in the ice Me löydettiin se jäämies sieltä ikiaikainen. that died 1,000 years ago, Kuoli tuhansia vuosia sitten tämä we pull him out of the ice and we measure his DNA. Kun sitä ruvettiin vähän tutkimaan, niin me pystyttiin mittaamaan, katsomaan sitä sen DNAta. So, how come, if our genes are the same all our life, how come we get wrinkles, how come we get tired when we get older? Miten ihmeessä me sitten niin vanhentaa ja saadaan ryppyjä ja tullaan väsyneemmiksi? Because the expression of the genes are not the same. Koska geenien toiminta muuttuu, vaikka ne geenit itsessään on samat. And I can see that the expression of your genes has been changing. Ja meidänkin geenien toiminta muuttuu. Because you are all looking a little bit different from the day you were born until now. Et me ollaan kaikki nyt vähän erinäköisiä kuin sinä päivänä, kun synnyttiin.
So that's the expression of the genes. Ja se tarkoittaa, että se on se geenien toiminnan takia. This is, and today it's possible to measure the expression of the genes. Tänä päivänä on mahdollista mitata tätä geenien toimintaa. We do that with gene chips. Me tehdään sen noilla mikrosiruilla. Still expensive, but it's possible. Kallista, mutta mahdollista. This is a young man. Tässä on nuoren elimistön geenien toiminta. This is an old man, 70 years old. Tässä on noin 70-vuotiaiden koehenkilöiden suhde. And this is an old man with age-lock. Ja tässä on se sama ikäinen koeryhmä, mutta nämä on saanut näitä age-lock-raaka-aineita. Not 100%, but 92. 100% tätä toimintaa ei voida palauttaa ennalleen, mutta 92% pystytään. Well, this was a semi-science explanation. No, tää oli tämmöinen yksinkertainen versio tästä, karvalakki. If you go on agelock.com, you can see a lot of science. agelock.com, näette kaiken tieteen, jos haluatte sen tutkia. And about 20% of the population wants to know the science. Koska noin 20% populaatiosta haluaa tietää kaiken tieteestä. And we have, Newskin is an open book, so you can just go in and read it. Ja koska Newskin on pörssiyhtiö, niin te pystytte kaiken selvittämään netissä, se kaikki tieto saa. But 80% of us, we want to know if it works. 80% mistä haluaa tietää, toimiiko se. And that's what we have a slogan called Difference Demonstrated. Ja sen takia meillä on slogan, jonka nimi on todistettavasti erilainen. This set here, Tämä setti tässä. the future serum is a very hot product. Tosi kuuma tuote. The way we sell it is very simple. Helppo myydä. We take this form, Otetaan tämä puhdistusvaahto. put it here on the hand, Laitetaan se tähän kädelle, hinkataan. and rub it off. Pyytään pois. And then we take the serum, Otetaan tämä serumia. put on, Pistetään se siihen päälle. takes around 45 seconds, Odotellaan hetki. and then you do like this, Katsotaan eroa. and you can see the difference. Ja se näkyy heti. Se näyttää heti eri. And then we tell our customer, if you use it in the face, it's also very good. Ja tietenkin sitten toimii myös kasvoilla. Just very simple that people can see on their own hands it works. That's how we sell it. Simpeli tapa todistaa ero. The Galvanic Spa Tämä Galvanic Spa, has been the best product we ever have had, I think. meidän ehkä paras tuote. We do a half-face demo, Me tehdään toiselle puolelle kasvoja se kasvohoito. so people can see that it takes 10 minutes. Menee vartin verran. Then people can see the difference on the left and the right side. Näkee sen eron oikean ja vasemman puolen välillä. And they can feel the difference within the next 48 hours. Ja tuntee sen eron pari päivääkin. Our salespeople love it, Semmoiset ihmiset, jotka tykkää myydä näitä nyskintuotteita, ne rakastaa sitä tuotetta. because if you want the other side up, you have to buy. Koska asiakas, jos se haluaa nostaa sen toisenkin puolen ylös, niin sitten hänen täytyy ostaa se laite. So that's a very, very interesting product. Todella kiinnostava tuote. Then for a few years ago, we had a little problem. Ja muutama vuosi sitten meillä oli ongelma. All our customers was looking fantastic from here and up. Meidän asiakkaat tästä ylöspäin tosi hyvältä. So what about from here and down? No entäs tästä alaspäin? So Newskin developed this body galvanic. Tuli tää vartalonhoitolaite. You cannot use it in the face Sitä ei voi käyttää kasvoilla. because it's 10 times stronger than the face galvanic. Se on 10 kertaa vahvempi kuin se kasvohoitolaite niin kuin sähkövidolta. Then we have another problem. Se oli toinenkin ongelma. We couldn't really go out and do half body treatments. Pystytte tekemään niin kuin puolelle kropalle sitä demonstraatiota. So what do we do? No mitä me tehdään? So we make a measurement on the arm, Otetaan mitta tästä käsivarresta. do a 5 minutes demo, Tehdään toiselle käsivarrelle se hoito. and make a measurement again. Ja mitataan sitten se käsivarsi uudestaan. And you will see your arm become smaller. Ja se ympärysmitta itse asiassa pienenee, kun se käsivarsi kiinteytyy sen yhden hoitokerran aikana. I can see none of you have the problem, Meillähän ei kellään ole mitään ongelmia, but a lot of people have this problem here, mutta joillain voi olla. and I'm sure you know somebody with Ja that. ehkä tunnemme jonkun sellaisen henkilön. The record is 2.1 centimeters. 2,1 senttimetriä on ennätys. 2.1 centimeter in one treatment. That's Yeah, quite that's our record. And customers did measurement themselves. Siis asiakkaat itse mittasivat sen, että minä en siihen mitannut. Ne siellä sitten tekivät empiirisiä kokeita. When we come with new products, we introduce them to our salespeople first, Me esitellään nämä tuotteet tietenkin ensin meidän edustajille. and then 6 months later we introduce them to everybody. Ja sitten edustajat esittelee ne myös asiakkaille. And we do that quite successfully.
Ja se on hyvin onnistunut tapa myös lanseerata nämä uudet tuotteet. We are not using animals on testing the products. Eläinkokeitahan ei tehdä meidän tuotteiden testauksessa. I'm the one that tests. Mutta Larsia voidaan hyvin käyttää. Animal. I'm the animal. Hannibal the animal. Lars teki nimikin. This is a product that just been launched to the market. Tämä on vasta lanseerattu tuote. It's the best anti-aging product we ever will make. Paras anti-age-tuote, mitä meillä koskaan tulee olemaankaan. The hardest product to sell Hirveän vaikea myydä, because you have to do it in 3 months. koska se pitää käyttää 3 kuukautta. It takes care of your body. Sitten pitää huolta sun kropasta. It takes away the fat and keep the muscles and rebuild the muscles. Auttaa kasvattamaan lihasmassaa ja polttamaan rasvaa. And it takes care of everything else anti-aging inside. Ja se on myös muutenkin hyvin voimakas anti-age-tuote sisältäpäin käytetty. It's simply just an amazing product. Aivan mahtava tuote kerrassa. But you have to use it for 3 months. Sitä pitää sitoutua sen käyttämiseen 3 kuukauden ajaksi. You have- Ravintolisia. You have to change the habit on how you eat. Sun täytyy myös muuttaa ruokailutottumuksia. You have to do a little bit exercise. Vähän treenata. It's not really difficult when you look at it on a paper. Se vaikeaa on tai monimutkaista. You say, that's easy. No, helppoa. But it has shown that not everyone wants to do that for 3 months. Mutta ei kaikki siihen lähde mukaan.